Sinne päin, pojat. Tämä on minun suunnittelema, tämä ei uppoa. Sä oot tuossa ja Kastu mulla. Hyvä idea, että meni viimeisen. Tapialla on kyllä luotettava näköinen tuossa meno. Tapio sulla kääntösi Nyt jo. on olisi pahaa mennä. Vittu. Ei tämä uppoa minun tekemään! Tämä tulee YouTubeen. Ei tämä uppoa, tämä on minun tekemä kuule. Hei, teille ei lautta sinne. Pojat, teille ei lautta sinne. Se on minun suunnittelema, se ei uppoa. Se oli kyllä hetken huumaa, se uppoa. Oli jo kylmää vettä. Piippu, älä huku. Melko lämmintä. Se reivi.